äijää. Sama Pekka. Munkin pitää laittaa ikkunat kiinni. Ei vittu, nyt me ollaan kohta jumissa. Me itse asiassa ollaan jumissa. Nyt me ollaan ihan oikeesti jumissa. No onneksi Elmerillä on vinssi, koska miten ei oikein nyt. Mä oon aina halunnut painaa tätä nappulaa. Joo, ei turha syrjittää. Ja voit sä koittaa vähän niitä kattaa taaksepäin, että lähteekö se liikkeelle? No ei se äsken tapahtunut mitään, kun yritin pyöritettiin kai tyystin. Se on ihan vaan pohjan varassa. Nonni. Lapio olisi ihan hyvä. Lapio ois ihan hyvä. Se aliohjautuu. Laitinko vakilla? Yritin. Ollaanko hinnaamaan? Joo. Rysäs tää puskuri. Eikö sinne sitä alempaa ollutkaan? Eikä? No sittenhän tässä ei oo mitään hätää. Täällä on kunnon hinaat vehkeet. Iskeet meidät laittaisi vitsa väkkeen, mä jollain ajaa minä. Nohan meillä täällä vittu tää sinuria. Niin minä pystytään bensakeurassa En länkkyy vaan mikä on. Oho Riie vaan. Ehkä kestää. Mä nyt tästä. Tästä löytyy tänne. Helvetin varmaan vittu 82 niin kun tää kulkee tuohon mutkeen. Kärkäs